ja vetäjä vaihti. Niin No todella. rupesiko ärsyttää? No rupea, kun yksi tulee sille perässä silleen. Arvostelevat, niin mä tunnen sen. On paljon kivempi hiihtää sillä, kukaan ei arvostele. Tää on arvostelulaji tää vaellus. No siltä vaikuttaa. Niin tuntee selässä jotenkin sillä. Jos ei ahkio mene just niinku silleen geometrisesti ole. Kyllä. Juuri se oli mulla mielessä. No ihan varmaan. Mulla oli sellainen tunne. Mutta kun kuulee sillä takana, niin se voi olla silleen lyyrisempää. Että se saa niinku se ahkio mennä niin kuin se haluaa. Ja kukaan arvostaa. Mä kuulen, kun sä hengität. Kyllä. Niin. Eli vaellus on arvostelulaji. No hiihtovaellus ainakin.